Arvoisa puhemies! Pidän monen kunnioitetun kollegan tavoin hyvänä, että hallitus ottaa tosissaan julkisen talouden tasapainottamisen. Se ei tule olemaan teille helppoa, mutta se ei olisi ollut helppoa millekään hallituspohjalle. Tästä talouden tasapainottamisen tarpeesta ei ole erimielisyyttä, sen suuruusluokasta tai ajoituksestakaan ei kovin suurta riitaa saada aikaiseksi. Sitäkin enemmän olen eri mieltä talouden tasapainottamisen keinoista. Hallitus valitsee kohdentaa leikkaukset voittopuolisesti kaikkein heikoimmassa asemassa oleviin suomalaisiin, kaikkein köyhimpiin, jotta se voi rahoittaa niitä veronalennuksia, joita te tarjoilette hyväosaisille. Kun edustaja Östman, te sanoitte, että ei ole rahaa, kyllähän teillä on rahaa. Teillä on rahaa hyväosaisten veronkevennyksiin, teillä on rahaa veronkevennyksiin fossiilisille tuontipolttoaineille, teillä on varaa oluen veronkevennyksiin, mutta huono-osaisille suomalaisille, köyhimmille suomalaisille, heikoimmassa asemassa oleville suomalaisille tällä hallituksella ei ole varaa. Seuraavaksi.